Meri ja Kari olivat oiva pari. Pata kunkku ja ristirouva. Kämppäkampin korkeuksissa, ei lapsia nurkissa huutamassa. Toinen Aava, toinen Kim. Kari pelasti pankkeja, liksa kasvoi kuin lapamato. Meri keksi muille elämyksiä, täytti tyhjää. Elämä hiihti eteenpäin, osakkeet tuottivat hyvin. Mopsit popsivat keessaria, autot vaihtuivat isommin. Ahkeruus palkittiin optioilla, linnan kutsuilla, ylennyksillä, laatuskummalla. He äänestivät yhdessä kokkareita, he kannattivat yhdessä NATOa, he tapasivat yhdessä vain toisia yhteiskunnan toisia. Elämä heittäytyi joskus tylsäksi. 5 tähden hotellissa ja bisnesluokassa ei tarvinnut katsella köyhiä, eikä kuunnella kateellisia. Isänmaa on arvopaperi, sitä on osattava ostaa ja myydä oikeaan aikaan.